No, Hanison on Ville ja Pohjoisen Auto Oy ja Pohjoisen Kone ja toimitaan Rovaniemi, Ranua, Oulu. Ajoneuvojen vähittäiskauppaa, myydään käytettyjä autoja sekä uusia pienkoneita. NG Median kanssa me on tehty nyt 4 vuotta yhteistyötä ja he tekevät meille Google-markkinointia, Facebook- ja Instagram-markkinointia ja lisäksi nettisivut, verkkokaupat on heidän tekemiä. Että heillä on visuaalista ja kaupallista näkemystä. NG Median kanssa aloitettiin syyskuussa 2023 laajempi markkinointiyhteistyö, että he otti meidän Google-markkinoinnin sekä Metan haltuun ja siitä on saatu todella hyviä tuloksia, että meidän myynnit on lähtenyt kyllä kovaan kasvuun. Suosittelen kaikille.